As far as what he's doing right now in the Liga, right, as a draft eligible, he's like the only non-Finn to do this. There's not too many guys ahead of him in the last 30 years who have put up better numbers. I think he can put up a 40, 50-point season consistently while still being a top-pairing defenseman on a cup contender. He's played at the professional level, played at the Olympic level, played at the World Championships. He's never looked like he was out of place. I think he's going to be a very effective top four defenseman, and I do think there is top-pairing potential 100%. Horvat kierrättää 360, sen jälkeen viivaan Smithsin Talli lähtee ja Jukurit johtaa 1-0. Liitulainen rytmittää, loistopassi Smithsille ja Albert Smith täräyttää lukemat 1-0. To Ansons. Here's Schmitz with a third try. Scores! Ingolstädter da zurückzukommen. Aber München weiterhin effizient in der Chancenverwertung und Albert Schmidt. Schmidt trying to get away, past Storm. Holding it up near the backboard. Can they get it out in front? Yes, they can! Kiekko, jos tulee paikkaa, tulee Adamolle, hän ampuu ja paluupaikka vielä ja vieläkin jatkuu Smith, yrittää ja painaa maaliin! Painaa maaliin! Syöttöpinna alkukauteen teki Jeremy Tammela hyvät tehopisteet ja puolustaja Smith ja sitten ampuu Lari Heikkinen paluupaikka ja uusi paikka ja sinne menee! Oskari Remes pistää kiekko sisään! Drops that back to Schmitz. Schmitz works in, shoots, scores! Das gab es schon einmal in dieser Serie. Wer setzt den nächsten Punch? Die Antwort lautet München in Person von Chris de Sousa. Dritter. Das ist Brooks. Er wechselt die Position mit Schmitz und findet. Ja hyvin sitten Haatanen vähän pääsee irtoamaan koukkua. Tulee siinä paikka Smithsille. Ei, sinne menee. Albert Smith ratkaisee tämän ottelun. Loistava. Paikka tulee, Foda tarjoilee, Piitulainen tällä kertaa joutuu kiekkoon, nyt on kuitenkin vahva paine ja seuraava paikka tulee, Foda laukoo ja loput hoitaa Albert Smith. Tuulolanne siitä liikkeelle pääsee ja vielä tulee paikkaa. Smith lähettää Ojuri loistavan paikan ja Conoford pistää lapaa. Sattuu ylitaloa pahan näköisesti. Ei pääse sieltä ylös. Smith ja 3-0. Albert Smith
Smits, 17-vuotias latvialainen.